Cattle farming is quite hazardous in Europe, in Finland, in most of the world really. It involves being in close proximity with animals, and that creates issues with injuries. And also it creates situations with machinery, because in cattle farming you have a lot of machines to take care of the animals but also the crop work. And you have issues with zoonosis, infectious diseases that can spread to animal to people. And you have the stress in managing the ever-growing size of the farms in animal production. In Finland, there's a lot of dairy production, especially in this area where we are right now. And in all types of cattle farming or animal production, the statistics show that almost twice as many farmers who have animals have injuries than those who only have crops. And the occupational diseases come mostly from cattle farming. The farms are growing, animal units are growing, and this creates a lot of new situations when moving to a different type of production and dealing with more automation, robotics. And so you have to learn new skills. You have to have workers who have new skills, so that creates a need for training your workers and also the relief workers who may be needed on your farm. Tehokkaan tuotannon ja managementin tekijöistä niin varmaan se, että meillä teknologian osuus on varsin merkittävä. Että yli 60% maidosta tulee roboteilla lypsettynä ja teknologian merkitys tulee kasvamaan. Toinen on sitten logistiikka, mikä on iso osa maidon tuotantoa. Kun tilakoko kasvaa, niin sen merkitys on iso ja kaikki tämä ymmärrys pitää olla tilalla hallussa ja hallita sitä kokonaisuutta. Ja toki puhutaan isosta yrityksestä tänä päivänä, että se rahaliikennekin on todella merkittävä, mitä yrittäjä joutuu pyörittämään. Niin se. Ui! Let's see. It's a bit scared. Suurimmat haasteet on, että monesti karjanomistajat ei tunne naudan luontaista käyttäytymistä. Ja sitten usein myös on tosi kova kiire, kun on paljon töitä ja eläinten kanssa työskennellessä ollaan sitten kiireisiä. Ja silloin naudat usein reagoi odottamattomalla tavalla. Ja itse asiassa sillä kiireellä saadaankin vaan hukattua aikaa ja sitten tulee paljon näitä tapaturmariskejä niissä tilanteissa. No olisi hyvä aloittaa siitä, että opiskelisi sitä nautojen luonnollista käyttäytymistä ja myös nautojen aisteja, koska nauta näkee maailman aika erilaisena kuin me ihmiset. Et meidän olisi hyvä ymmärtää ja nähdä niin kuin naudan silmin tämä maailma. Ja sitten olisi myös hyvä opiskella oppimisen perusteita, että me ymmärretään, miten nauta oppii ja voidaan vahvistaa sitä meidän haluamaa käyttäytymistä sillä naudalla. Kertoa sille, että milloin se käyttäytyy niin kuin me halutaan. Ja siinä voidaan käyttää joko positiivista vahvistamista eli palkitsemista tai sitten paineen poistoa palkintona sille naudalle. Miten me voidaan parhaiten tukea yrittäjiä ja sitten, että he pystyvät tekemään hyvää työtä, pitämään eläimistä hyvää huolta, niin varmasti se, että meidän tuotteilla on hyvä kysyntä. Ja jotta siellä on hyvä kysyntä, niin totta kai meidän pitää sitten myös panostaa siihen sitten, että sekä tukee ihan rahallisestikin viedä asioita eteenpäin. Meillä on Valiolla esimerkiksi vastuullisuusohjelma, johon pistetään 10 miljoonia euroja rahaa ja haetaan niitä hyviä tekijöitä sinne tiloille, pidetään eläimistä huolta. Meidän pitää olla uskottavia siinä, mitä me tehdään, että se ei tule sitten lainsäädännön kautta, vaan me pystytään elinkeinon sisältä hakemaan niitä hyviä toimintatapoja, mitkä on toisaalta tuo tulosta, kasvattaa tuottavuutta, mutta sitten pitää myös huolta siitä eläinten hyvinvoinnista, yrittäjien hyvinvoinnista ja se luo merkitystä sille sitten, että tätä työtä kannattaa tehdä ja viedä sitten eteenpäin erilaisia tuottavuuden asioita. Hieno mamma.
kiire on yksi sellainen asia, joka aiheuttaa paljon ongelmia. Ja kiirettä meidän pitäisi välttää ja siihen me pyritään antamaan opiskelijoille näkemystä ja osaamista, että he ymmärtäisivät työtehtäviensä vaiheet ja niiden vaikutukset, jolloin ei tule sellaista kiireen tunnetta. Ja tätä me tarjotaan sekä meidän koulutuksessa että myöskin avoimen kautta kaikille, jotka haluaa kehittää osaamistaan. Koulutuksessa pyritään nostamaan näitä asioita toistuvasti esille, jolloin ne menee sinne opiskelijan ymmärrykseen ja he oppii semmoisia oikeanlaisia työtapoja. He vie niitä kotitiloilleen ja muihin yrityksiin, joiden kanssa ne on toiminnassa. Niin tämä on minusta erittäin merkittävää työtä. Ja opiskelijat ovat myöskin kiinnostuneita näitä asioista siinä mittakaavassa, että he haluavat tehdä opinnäytetöitä aiheesta ja muutenkin levittää sitä sanomaa. Niin kertaus on opintojen äiti. Koulutuksella on merkittävä rooli tässä. Minun mielestä, että viljelijät pystyvät toimimaan tehokkaasti, mutta olemaan samalla avoimia ja ennakkoluulottomia, niin täytyy kouluttautua jatkuvasti. Meidän tilalla työturvallisuus huomioidaan sillä tavalla, että me pyritään, ja ei pyritä, vaan me perehdytetään meidän työntekijämme hyvin töihin. Me vaadimme suojavarusteiden käyttöä ja me tarjotaan ne meidän työntekijöille. Ja me myös valvotaan, että niitä käytetään. Ja sitten me toivotaan semmoista avointa ilmapiiriä ja keskustelevaa ilmapiiriä, että jos nähdään jossain jotain ongelmia tai vaaranpaikkoja, että niistä kerrotaan meille, että me voidaan sitten korjata ne. Koulutus ja teorian käyminen on muuttanut paljonkin ja koko ajan muuttaa minun ajattelutapaa. Aina tulee uutta tietoa, jota voi soveltaa käytäntöön. Esimerkkinä 2015 olin koulutuksessa, jossa puhuttiin naudan kouluttamisesta ja että asiat voi tehdä helpomminkin ja eläinystävällisemmin. Ja se jotenkin iski minun ihan todella kovasti, että totta, asiat voi tehdä myös eläinystävällisesti ja minä päädyin sitten sen takia kouluttautumaan eläinten kouluttajaksi asti, että minä voin käsitellä niitä eläimiä hyvin ja se kyllä näkyy minun mielestä meidän eläimissä ja ylipäätään ympäristössä täällä. Toi! Tule, tule! Toi! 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 Tärkein työkalu mun mielestä kaikessa kehittämisessä on sun oma asenne. Miten sä suhtaudut sen työhön ja ootko sä ylpeä siitä, mitä sä teet? Tärkeä työkalu on erilaiset sähköiset menetelmät ja on erityisen tärkeää myös kysyä apua silloin, kun sitä tarvii ja vastaavasti antaa silloin, kun joku muu sulta sitä tarvii. Tärkein keino ylläpitää jatkuvaa parantamista maatilalla on mulle se, että mä luon verkostoja muidenkin ja erityisesti muiden kuin oman alan toimijoiden kanssa. Se on erittäin silmiä avartavaa, kun sä kerrot sun työstä jollekin ihmiselle, joka ei ole koskaan kuullut eikä ole missään tekemisessä sen kanssa. On tärkeää säilyttää positiivinen asenne. Jos sun oma työ tuntuu puulta päivästä toiseen, niin sä et pysty kehittymään siinä. Tärkeää on myös se, että mulla ei ole tässä sukupolvien taakkaa, joka joillekin saattaa olla. Täytyy tehdä sillä tavalla, kun edelliset sukupolvet on tehnyt. Totta kai siitä on myös hyötysä, mutta mä näen ehkä sen jopa mentaalisena taakkana molemmilla tilalla. Työturvallisuus pitäisi huomioida tilalla kaikessa tekemisessä ja se lähtee ensinnäkin sun omasta asenteesta, että miten sä suhtaudut siihen ja miten sä suhtaudut siihen omaan tekemiseen ja halveksutko sä kuolemaa vai ootko sä osa sitä ympäröivää yhteiskuntaa. Combining research and education is crucial, and that can be done by translating scientific facts into the safety tools for the farmers. There is a need for continuous learning or training for students and farmers in order that we all benefit. The triangle benefit for the farmer is that the less stressed animals, they lead to better animal welfare and better human welfare and safer animal handling. Additionally, animals handled with care, they perform better in the context of the growth and performance, and that leads to economical benefits and easier, better handling in the farm.
So education based in the science, it's crucial, and for this we have to demonstrate practical learning such as videos, simulation or something similar in order to prove that every farm has sustainable safety tools to handle in their daily work. No, viljelijöiden terveyden ja työturvallisuuden tueksi kohdennetut politiikkatoimet on tärkeää räätälöidä maatalouden erityispiirteiden mukaan. Esimerkiksi työterveyshuolto, viljelijöiden työterveyshuolto, siellä voidaan kiinnittää huomiota vaikka ergonomiaan ja ammattitautien ehkäisyyn. MELA, maatalousyrittäjän eläkelaitos, kantaa huolta sosiaaliturvan kokonaisuudesta, viljelijöiden sosiaaliturvan kokonaisuudesta, ja siellä on tarjolla esimerkiksi työkykyneuvojien palveluita, jossa on tarjolla vaikkapa varhaisen välittämisen toimia ja ylipäätään katsotaan sitä työkykyä. Lomituspalvelut on tärkeitä ennen kaikkea kotieläinyrittäjille. Se mahdollistaa irrottautumisen sitovasta kotieläinten hoitotyöstä. Ylipäätään kehitetään sitä sosiaaliturvaa ja niitä työhyvinvointipolitiikkoja yhteistyössä. Siellä on MELA, viljelijäjärjestöt ja ministeriöt yhdessä.